Moikka! Tervetuloa kuuntelemaan vähän lisää meidän Sporttipalttoo-takista. Tällä videolla käydään vähän läpi sitä, että miksi tämä Sporttipalttoo-takki on just niin loistava ja monipuolinen takki koiralle. 3 asiaa, mitkä on tärkeitä. Materiaali, mistä takki on tehty. Toinen asia on se, että miten hyvin se istuu koirille, eli mallisuunnittelu. Ja sitten 3. asia on se, että kuinka käyttömukava se on koirille päällä ja miten monissa eri olosuhteissa tätä samaa takkia pystyy käyttämään. Eli ensin sitä materiaaliasiaa. Eli tämän koiran takin kangas on alun perin kehitetty ihan ihmisten huippu-urheilupuolelle, ihan ammattilaisurheilijoille vaativiin olosuhteisiin, missä tarvitaan tosi hyvää suojaa niin kylmää ilmaa vastaan kuin tuulta ja sadetta ja vaativaa sääolosuhdetta vastaan. Ja pitkäkestoisissa suorituksissa tämmöisissä olosuhteissa niin ei voida käyttää muuta kuin ihan huippulaadukasta kangasta. Ja siihen tämä takkikangas on alun perin kehitetty. Eli hyvin harvassa edes ihmispuolen takissa yhdistyy näin loistavat eri tekniset ominaisuudet samaan takkiin. Eli tämä takki tosiaan pystyy samaan aikaan olemaan sekä joustava että pehmonen aina joka kelissä, ei lähde edes pakkasella kovettumaan tai kahisemaan tai koppuroitumaan mitenkään, vaan pysyy aina pehmosena ja joustavana. Ja sen lisäksi tämä kangas on kuitenkin täysin tuulenpitävä 100%, että myös vedenpitävä. Eli koira pysyy sieltä kuivana sieltä takin alta. Vaikka tämä ulkopinta kastuisikin, niin se ei pääse tuolta sitten läpi tonne koiran iholle asti. Ja sen lisäksi vielä se hengittävyys, mikä tässä takissa on, eli tämä takki hengittää loistavasti ne ylimääräiset höyryt ja lämmöt tuolta sisäpuolelta ulospäin, mutta se ei silti päästä kylmää ilmaa sitten toiseen suuntaan, eli täältä ulkopinnasta sisälle päin. Erittäin lämmönpitävä takki näinkin ohueksi takiksi, ja siitä puhutaan sitten kohta vielä lisää, kun kerron vähän noista meidän testituloksista tämän talven ajalta. Ja tämä takin sisäpintahan on tällaista mukavan pehmosta huopamaista materiaalia, eli siellä ei ole erikseen lisävuorta muualla kuin täällä. Huppuosassa on hyvin ohut lisävuori, mutta muualla takissa ei ole erillistä vuorta, toisin kuin Pro Palttoo-takissa on vielä se erikseen lämmittävä paksumpi vuori. Eli sitten päästään materiaalista tähän mallisuunnittelun puolelle, eli mitkä 4 asiaa on koiran takin suunnittelussa erittäin tärkeitä. No ensinnäkin se, että miten se takki istuu eri koirarotujen päälle ja eri yksilöiden päälle, ja miten se pysyy siellä päällä myös, kun koira juoksentelee vähän kovempaa vauhtia. Sitten se, että miten vapaasti se koira pääsee liikkumaan sen takin kanssa. Ja 4. vielä se, että miten hyvin se takki peittää ja suojaa ne kaikki isot lihakset ja nivelet koiralla. Ja Sporttipalttoohan onnistuu loistavasti näissä kaikissa. Eli ollaan mietitty niin, että etuosassa takki ei pääse estämään sitä koiran etuosan tai etujalkojen liikettä, mutta silti se suojaa ne lihakset tästä todella hyvin. Eli ne pysyy suojassa, mutta koira pääsee käyttämään täyttä liikerataa myös sieltä etujaloista. Ja takkihan on vähän tällainen kuppimainen tämä suunnittelu, eli se pysyy sen ansiosta todella hyvin koiran päällä. Myöskin, vaikka koira vähän siellä kävisi lumihangessa välillä kieriskelemässä, niin kuin meidän ainakin noutajat tekee, niin kun se koira nousee sieltä takaisin ylös, vähän ravistelee, niin takki asettuu erittäin hyvin takaisin oikealle paikalle. Ja etuosasta vielä sen verran, eli kannattaa huomioida, miten tässä takissa on suunniteltu tämä rintakappale. Eli se mukautuu todella mukavasti täällä koiran rintakehän mukaisesti, eli ei haittaa, vaikka se olisi vähän leveä ja koiralla olisi vähän kapeampi rinta, niin tämä takki mukautuu sen koiran kropan mukaisesti. Ja tämä liittyy myös tosi paljon käyttömukavuuteen, että myöskin nämä heijastintereet, mitkä tässä reunoissa on, niin ne on myöskin tosi pehmoiset ja joustavat. Eli vaikka koiralla ei olisi paljon karvaa ja olisi vähän herkempi iho täältä kainaloista, niin se takki ei pääse hiertämään ja se on koiralle mukava. Ja jottei unohdeta, niin se, että miten tärkeää se on, että se koira näkyy siellä pimeeseen vuoden aikaan,
joka suuntaan, niin täällä on tosiaan ihan niin kuin edestä, sivulta ja takaa loistavat heijastintereet, että se koira näkyy myös siellä pimeämmissä olosuhteissa. Ja takissahan löytyy siis myöskin nämä joustavat jalkalenkit, mutta niitä aika harvoin tarvii yleensä koirilla käyttää. Eli sekä tämän kankaan huippuominaisuudet että sitten onnistunut mallisuunnittelu tekee sen, että sporttipalttoota yleensä koirat tykkää käyttää todella hyvin. Eli myös sellaiset koirat, jotka ei yleensä niin välttämättä takeista välitä, niin mielellään pukevat kyllä sporttipalttoon päälleensä. Näin ollaan asiakkaalta paljon saatu positiivista palautetta asiasta. Kaiken kaikkiaan siis sporttipaltto on koiralle melko huomaamaton päällä. Se on mukavan kevyt ja mukavan joustava, ei häiritse liikkumista, antaa sen koiran liikkua siellä vapaasti ja pitää sen silti lämpöisenä ja kuivana. Ja ehkä tosiaan sellainen asia, mihin yleensä ihmiset ei ehkä niin paljon kiinnitä huomioon, on se, että miten se koiran takki pitää ääntä. Monet semmoiset koirat, jotka ei niin paljon äänistä tykkää, ja muutkin koirat, niin vierastaa sellaista kahisevaa ääntä, mikä monesta takista lähtee, niin tämä takki tosiaan ei pidä ääntä, niin se on senkin takia tosi mukava koiralle käyttää. Miksi sporttipaltto on niin sitten monikäyttöinen eri keliolosuhteissa? Yleensä ollaan puhuttu, että siellä 10 ja 10 välillä on hyvä käyttää sporttipalttoota, ja se on sieltä niin kuin +10 tosiaan -10 pakkasasteeseen. Mutta testattiin tänä talvena, jos otetaan ensin sieltä -10, taisi olla -11 astetta ulkona pakkasta, kun laitettiin tunnin remmilenkille koirille sporttipalttoot päälle, niin peräti +13 oli täällä takin sisällä lämpötila, kun otettiin takit pois koirilta lenkin jälkeen. Eli yli 20 astetta lämpöisempänä oli pitänyt tämä takki sen ilman täällä takin sisällä ulkoilmaan verrattuna. Sitten pistettiin vähän haastetta lisää, mentiin sinne paukkupakkaslukemin, kunnon talvipakkasiin, -21 oli pakkasta, kun mentiin puolen tunnin lenkki koirien kanssa, ja sen puolen tunnin lenkin jälkeen täällä takin sisällä oli edelleen plusasteita, eli se oli +2, +3 astetta, riippuen vähän koirasta. Molemmissa testiolosuhteissa sporttipaltto pystyi pitämään sen koiran takin sisälämpötilan siellä plussan puolella, eli yli 20 astetta ulkoilmaa lämpöisempänä. Eli näinkin kevyeksi takiksi, niin sporttipaltto pärjää kyllä ihan loistavasti ja suoriutuu erinomaisiin arvosanoin myös vähän haastavammista talviolosuhteista. Eli on ihan varmaan perusteltua sanoa, että sporttipaltto on muutakin kuin pelkkä sadetakki, vaikka sadetakkinakin sitä voi käyttää, mutta se on oikeasti lämmönpitävä, todella hyvin lämmönpitävä takki. Etenkin jos koiralla on oma hyvä turkki, niin tällä takilla pärjää kyllä todella loistavasti erilaisissa talviolosuhteissa. Mutta sellaisissa tilanteissa, missä koira joutuu odottelemaan pitkään paikoillaan, esimerkiksi autossa, kylmissä olosuhteissa, saattaa olla, että lämpöä tarvitaan vähän lisää, niin seuraavaksi keskustellaankin sitten Pro-palttoo-takista. Kiitos kun katsoit Sporttipalttoon video ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!